Jos toi puuna kaataa, nyt ei näy. Ai vittu! Jotain nyt rupes harrastamaan. No, ei se tankki nyt saatana siinä ole, voi vittu mikä urpo. Tankki on spotattuna tuo mäen ihan toisella puolella hilltoppia, niin tää ampuu sitä. Ei. What? Headshot. Toisaalta nyt taas kyllä saada jo videolla. Oli niin uskomaton. Ammuin joku kaks panosta ton yhden äijän suuntaan, niin headshottia se kuolee. Vittu, kun pitäis ottaa enemmän vittu ennakko. Ahotteleks sä asian? Kun tuli laskua. Mitä sä teet? Mä vähän ammuin noita kavereita tossa. Mulla on vaan tankki. V-tä viereen. V-tä? Eellä. Onks se D? Mennään alla. Sniperi alla. Kattoo talosta. Tulee joku vastaan, tuli äsken aivan reikä. Tulee kaks äijää. Kolme! Siltä puolella. Kolme! Hyvä, sä ammut sen vika. Vaikko? Sä ammut sen vika vissi, mä ammun ne kaks. No. Hei! Mä just vähän. Voi hoitaa ton ARK. Ei ne hoidu. Täp. Joku rikkoja ton talon. Vittu, että nää on sokeita nää meidän omat oikeesti. Ne osaa ketään ampua. Näetkö sä mistä ammutaan? Tässä on heti. Tarvisi ammuts. Jaa, siinä on ammusmies. Tossa on ammokitti. Näin. Se tarjoaa. Ku ei oo smavissa enää ammuks. Vittu on nyt peekin jo. Vittu. Tankki. Mä tuun sinne ihan justis. Niin nyt on 4 panosta singussa. Tuon mihän saat tästä angleesi. Mä pystyn ampuu vielä. Ai, peri ampuu jostain. Tuota ampuu joku tuolta... D-tä. Tankki ysäät. D-tä päin. Mä lähden sinne päin huitelle. Hei. Aa. D-tä päin kaksi äijää tulossa. Niihin päin menossa. Ainakin Hilltopin takana on yks, mutta... Niin se vittu se sniperi meni tuolla. Pois. Tankki tulossa C:lle. Jos se on C:llä joku. Juu. Vois näin sanoa. Tankki. Vähän ammuskelet sitä. Mutta vähän vaan kattoo, se on aika vihainen se tankki. Joku äijä tuli laskuvaa. Mitä se on? Tankki disabloitu. Tossa on... Oh. Varo. Ukko juos tänne. Sammut sitä. Peilas. Ai, mä sais mavilla tapoa. What? Mistä? Tulee sieltä... Sieltä. Tuo on lähtenyt. Mennään aalle.
Se A on nimittäin noilla jotenkin koko ajan. Pian meidän hyökkäyskäsky. Kuka sen on laittanut? Mä tiiä, mutta B:llä on kansa. Hetkinen! Koska mä oon laittanut B:lle hyökkäyksen? Eiku A:lle. Niin A:lle. En mä tiedä. Sä oot varmaan yrittänyt... Niin, spotannut sinne. Yrittänyt kuulla spotata. Jälki ampuu ihan vihaisen. Tai se oli oma jetti. Voi vittu, C:llä on muka taas joku. Mennäänkö sinne? Tää mennään. C vai B? C on helpompi vallata. Tai silleen niinku... ns. Turvallisempi. Tosin, hei! Oota, tässä äijä juoksi. Niin se juoksi. Mä voin stiilat. No tietysti. No et sä ees ehtinyt ampua ennen kuin mä ammuisin. Ei ollu stiilaamista. Ei niin. Voi revata toi, jos ei se just sillä sekunnilla lähtis tosta. Kato ei. Mitä täällä on? Ui, täällä on äijä, hei. Täällä on aina joku. Tossa on aina joku tossa kulmassa. Voi! Laaseri näkyy tuolla sähköboksin jokkana. Tossa. Ui vittu laaseri! Voisko tää nyt osua? Hei, tossa on joku vihollinen juoksee. 95 assista. Fuck! Enemmekin... Enemmän tapoja siellä. Täältä tulee. Ui vittu jetti. Nyt helvettiin sen jettis. No, avokopteri. Nostaa. Missä se on? Se meni pois. Nosti. Mitä? Nosti. Ai. En ehtinyt. Just katos. Ei ku mitä vittu, mihin mun kitti katos? Tossa, no niin. Tässä on vihollinen. Oi vittu! No kuolee. Oi vittu! Heitä medikki. Voi ampua taas aika paljon sitä. Hei, mennäänkö D:lle tästä? Siellä oli tankki. Vähän sivusilmällä tuota, ja B tulee jo meille. B tulee meille. Mä näkyy edessä. Joo. Joku noob, joka ei ammu sitä. Si! Mitä? Mitä helvettiä? Lippuallinen vittu, eikä ota vittu hittiä. Mäkin ammuin lippuallisen. Hei, takaa. Kuoli. Vittu, kun on ihan kauheen suppressio, niin joku ampuu niin perkeleesti jollain äänkeellä tuolla. Siis mikä vittu se äijä oli? Siihen ei niinku tehny hittiä sitten ollenkaan. Jos kolme äijää ampuu. Niin. Saa täysiä lippaallisilla sen kuolleen. Älä. Kuka ampuu läheltä? Persi. Oi, tankin takaa. No voi vittu taas! Taas suppression vitu assist. Ei vittu. Mitäs se on? Aika huono otta. Tuolta tuli... Oho, kolme äijää tipahti. Hupsista. No, mäkin rupesin ampua vähän sinne suuntaan. Triple killit sieltä. Oi, triple killi talon takana. Ei no jää. Mä menen tältä puolella. Kaks äijää. Kaks pois. Tää. No, mut heittää mulle medkitin kyllä. No vittu, mä en ehtinyt revanssi. Mikäs meiltä on lähtenyt? Ei mikään. Ei mikään. Aa, tossa C-tää ennen on vedessä on joku. Joo. Minä joessa taisi. Ei mitään. No, mä kattelen vähän tonne peissiin päin. Sieltä itseasiassa juokseekin joku. Jäi tonne kiveen taakse. Tässä on mun edessä on. Pitääkö se saatana sillä singolla ampua? Saatana! Kun ei vittu haluu ottaa saatana. No nyt toi se... Siellä on yksi äijä. Ehkä vaan. Tunks mä? Kun siellä kirjoittelee jotain. Jotain nice shottia joku kirjoittaa. Varmaan joku TV-shotti tietenkin. Mä tuun C:lle he. Siellä on hei siellä kivellä takana. Takanas kivellä. Takana. Mä näen ainakin vilauksen, mutta voihan se olla. Täällä juoksee oma.
tää rupesi jo valuun meille. Hei, aale meni joku, aale juos joku. Jaa, se puukottaa se. Tuolla on tuolla ylällä. Jaa, enkö sit vittu saanut sitäkään? Voi vittu! Arvaa kuka vei. No joo, ei tarvi kysyäkään. Del, tankki. Mulla on vittu 2 kutia vaan enää smavissa. Joku vähän tehnyt puutöitä täällä taas. Tuntuu niin avonaiselta, mikä tiedät? Joku havokki ampuu ihan ylös. Tuolla juoksee vasemmalla no B. Varmaan se ampuu, tukkatakos. Eikö tässä mun luona äijä? Vittu, missä? Tuolla. Vittu varmaan meinas ampua. Oi saatana, auta joopan. Spavna äkkiä. Meitä medikki. Tuossa auto. Ei vittu kuole. 21 lipa. Ai taka oikee. Kuoli. Tää loppu ammukset. Tänne heittää sen on. Kuule, että tänne yrittää hiipiä kohta joku hullu. Musta tuntuu, että meidän pitäis lähteä tästä johonkin muualle. Tulee elämät. Anno. Tänne tuli tankki. Hei, tossa juokse. Tässä on edessä joku. 100 assist! Vittu 100! Ei! Ei! Ammuin reksillä. Rankasiin, kun sä et tota revannu. Vara! Onhan perisen lohkata tää ase. Ihan huono. No tossa. Ei ku ei ollut. Mistähän mä saisin ammuksia, hei. Tuolla tulee... Tuo tovin takana on. Ikään kuin. Voi auta. Tuo tovin takana. Varoppa havokkia hei. No. Näin vaan mettäs täällä tai yhtä siitä havokin edestä juoksen tälle. Vittu tossa. Oi! What the fuck? Tossa se havokki mies tein. Vihollinen käveli mun. Taakseen. Mihin se havokki meni? Ei vittu sieltä se tulee! Tankki tulee. Oh. Tankki... Vittu mä juoksen helvettiin toi havokki. Vittu toi havokki tulee, varoo joopan. Mä oon täällä. Kohtuu suojassa, mikä läjä. Joo, mä juoksen kyllä vittuun tästä. Ei, toi tankki palaa. Äkkiä sinkoa. Apua! Oota. Ai mitä vittua, palaako se? Ei kyllä tai palaa. Kohta palaako? Ei, se vaan jotain sekoi. Juoksee joku mun syliin kohta. Ui vittu! Kurkaan nyt sieltä palavasta tankista vittu ulos. Noin. Oho. Reaper, reaper! Hei, varo. Mitä helvetistä? Proxia ei. Tuolta ylältä. Se on siinä ylällä, siinä... Vitu vammaisesti. Ylällä. Support, tossa... Ai, takaa. Vittu. Mitä vittua? Pääseekö ne vaan? No, me on tankissa. No, no ei siinä ketään oo vihollista lähellä. Eikö? Äkkiä, on ei vittu. Ei oo. No vittu. Ei tarvii enää. Onha! Saatana! Mä oisit ehtinyt hyvin. Mulla on jo 300 kuolemaa. Eikä oo. Kukaan ei koskaan ruvi. Ei koskaan. Tässä on äijä teillä. Tuo vihollinen jos... taas tuolla talon takana. Kuinka? Sama paikka kuin äsken. Hitti! No vittu! Siellä on ihan vitusti äijä! Siellä on ihan saatanasti äijä! Niin paljon on, mutta... Ihan saman mistä kurkkaan, niin joku on saman tien ampumassa. Mahdotan suhteessa. Me on lukittu, Javerliini! En tiedä, hei B-tä!
Meiltä lukihtee, joopan tuu kyytiin, kyytiin, kyytiin. Eiku, joku kuoli tonne meidän taakse. Eiku, jaa, se talo sortu. Tuut se kyytiin, Jops. Mä siitä tien. Uu, vittu! Sehän oli nopea juttu. Kuka tuli? Sulla ei vielä käynytkään siellä, kun kävi vahkee auto. Vitun kopteri, saatana! Mene runkkaan muualle. No mitä vittua varmaan? Joko ei edes näe siitä, saatana. Äsken... Mä en patterit tuohon kopterin, niin äsken lentelin tässä tuolla. Hyvä. Eikö? Sun autot ja kaikki rikki. Ei joo. Joka johto poikkii. Huomaatteko ajaa tuota niin seinän vierelle, niin tulee sinne ilmavirta, niin se lähtee lautaa käsistä. Mä en osaa enää ampua. Tuli aika tuuli. Tuli vaan se raja täyteen. Noi saatana! Enää. Apua joopan! Apua! Mä en nyt sua tuolla. Jääpä jumiin siinä. Hyvä. Hyvä. Ei kolme reksihittiin kuollu. Hiakan jyvä. What? Vittu, ootko tosissa? Miksi toi oma ees ammus sitä saatana? Onks toi ihan idiootti? Mihin se katos? Toi oli vähän hölmöi. Ammuin yhtään jää, niin toinen juoksi suoraan sun kuoreen. Apua! Vittu, kun ei oo enää panoksia missään aseessa. Vittu! Ei voi tehdä mitään. Eikä voi. Ei voinut tehdä enää mitään. Ja tuotako joku ampuu? Tui! Otte! Jaa. Hyvä kun synnyin vittu, niin säikähin saatana. No mä säikähin, kun joku rupes ampuu yhtäkkiä mun vieressä. Ah, vittu! Tossa on äijä. Ampuja. Ammu. Joo, ammu. Kopteri, kopteri, kopteri! Ei ees osu! Fuck! Eikä kuollu kukaan. What? Mä ollaan taas ihan satana vähän vielä. Vähän vittu ihme. Meillä oli pitkään kaikki liput. Niin meillä oli pitkään kaikki liput. Mitä tää meidän tiimi oikein tekee? Oikeesti. Pitää käydä. No niin, aa vielä. Ui saatana. Et ammuttua ilmeisesti. Ihmiä oikein ammuin saatana. Voi hyvä, onks tuo sun meitä? Tuolla oli. Ai! Mun selkä! Joopan. Siellä talossa, siellä vittua talossa supportti. Talossa? Niin. Ai jaa, se on... Toi jaa! Sekin on täynnä vihollista. Ja omia ei oo missään. Ei vittu missään. Ihan siis... Katoppa paljon meillä on äijiä tässä tiimissä. Joo, sä näet mut siitä. Melkein juttu. Joku sä rikot sen tankin. Otte! Se ei vasi just. Tohon kuoli. Vihollinen. Siihen tulee uusi näkö äsken vissi. Juosiko ohi? Joo. Ei. Tossa oli, kiitos. Mä ite kuuntelin just, että vittu tässä on äijä jossain. Joku heitteli tulee rahaa. Tulee takaa, takaa, sieltä. Mitä vittu? Tuo. Siis mikä siinä on, että ne ampuu ihan saman tien päähän? Mm, vittu se oli olla. Granaatti tuli.
Mua vaan häiritsee nyt se, että kun mä voi olla kuin inttiä. Mä en tiedä, mä en osaa pelata konkuesteja sillä, että mä hoitasin vaan infantry. Tuo joku tulee heti tuon. Niin tulee siitä mihin on? No se ei kuolla kun tulee. No toki varmaan jo yli, se kiipäs siihen kiven päälle varmaan. No niinhän se kiipäs, mutta kun ei vittu voi ottaa hittiä sitten se! Oi vittu! Palahtiks täällä laaseri just? En tiiä. Oi on! Selkä! Mun selkä! Siellä kivellä! Makaa vittu! No niin. Squad hit. Tä! Perkele! Vittu pelipäkki. Miks sä siihen kuolet? Vai mäkö heitin vahingossa sen? Oi vittu. Vai miten se meni? Ei tulee sieltä kivit. Siitä suoraan alas. Okay. Meidän selkä. Meidän selässäkin on joku. Vittu, varmaa liikut sillä tankilla, saatana. Korjaa tai tuli ainakin ulos. Se jo ammuttiinkin kohtuullisesti, mut se ei kuole. Onks se tankki muuta? Joo, pois. Mitä vittu? No. Mä ajattelin, miksi mun kuvaruutu heilahti, niin joopani hyppäs mun päälle. Ai, mua ammutaan. Kuvat meillä. Kuoliks? Käyväks aalla? Käyvään peille. Aalla. C-lläkin on itseäs joku. B-llä, kivillä. Niin on, mä huomas. Kuoli vissiin. Tää ei vittu tässä. Takata. Hoituu. Tulee lisää tuolta. Ei! Tiilata. Joopan, Colonel Satanot velkome. Hei, taas joku hyppäs mun viereeni, niin heilahti ruutu. Mitä sä niilluit? Jaa. Sinänsä. Tässä on joku äijä. Mä näin sen kartasta. Missä sä oot? Mä oon menossa C-lle. Mitä helvettiä? Mihin se? Siellä on. Katos. Tuolla edessä on yksi, mutta mihin se katos, joka oli tossa ihan vieressä? Joo, pän tutku jeesa. Tankki tulee alas tosta apua. Kun on kylkivyöryssä. Sieltä peilas joku ei pois. Peilas musta pois. Onko vähän ammuttu sitä tankkia tehdäkin? Joo. Kuoliks se tankki kuski? Eiköhän. Siis mitä vittua tää meidän tiimi tekee? Nyt äkkiä repairaa se tankki. Vahitko miulla? Että ei joku tuu ampu selkää. Joo, mä vahin. Mä näen hyvin tätä sieltä. Hyvin sä vahitkin joo. Tähän äijää vaan kuolee tohon mun viereen. What the? Sniperi tuolla. Missä? Vasen läheltä. Tankki. Missä? Niin. Mulla. Mulla on tankki. Kyllä toi yks kattaa tällä sniperillä tuo. Sillä on miinoja vissiin. Jee, helikopteri. Kopteri, takanas. Oikee kylki. Ei, täällä on pari. Ei voi, ei vi... Ei ollut ketään kyllä tossa. Sitten vaan rupes liekkiä tulee. Oho. Eikä osu. Isänkin vähän kuolla välillä enemmän. Ampukaa nyt jo se tankki. What? Mikä vittu mun huotti hittiä saada? Tossa on tankki, mitä vittu vähän? Okay. Mitä? Aha,
What's happening? Oh shit! Tuli joku Javan sekurit juttu pohkasta. Joo. Pelin eteen. Tällainen joku vai eikö? Ei vissi, en minä tiedä. Pitkään ihan puolimatkassa toi, tai niinku sillä ei lähestulkoon vallattuna ja tankki tulee. Onko siellä jossain? Ja sekin kuoli, kuka tollain on vaan päähän ammuttunut. Eikö siellä ollu jossain joku tuolla? Niin, mitä vittua peellä. Niin, siis siellä on joku jossain, mutta kun vittu ei näy, että missä. Se on tuo, hyvä mä en ynnää, kun mä spottasin sen. Joo, no niin, nyt näkyy. Ja lisääkin. Tapoi tois. Onks täällä lisää vielä? Oo. Tuolla oli yksi. Missä? Siellä just toi! Ei mä raaputtelen kättäni joku tankki rupee jatkuu. Mutta mä ammun sitä perseessä. Tankki tuli. Oot. Oi! Ei se ollutkaan niin kaukana kuin mä ajattelin. Kuoli sä ei. Kuoli. Ainakkeen. Tuo on toinen tankki tuo tiellä. Joku ammu. Asemmalla. Vedessä juokse. Tankki on nyt jo aika lähellä. Kuoliks se vesiä? Joo. Kuoli. Oi vittu, nyt toi kopteri tulee. Niin, vittu. Oi tankki, saatana! Ja näin onnistuu muhun tähtää. Jos lentää ihan suoraan kohti. Ku epäilystäkään, että mä en olisi jossain siellä tulilinnin. No voi helvetti! Vittu, voisitko kuolla joskus? Vittu, 1%! Häh? Niin. Siellä on joku tankari. Tarvitse jeesiä siellä. Tai se mut ampuu kohta. Joo, mikä ne ampuu. Naatin niitä. Sinko! Sinko! Katsotaan, jos tulee se satana valkoinen pilvi, niin kuvattu tuolta. Joo. Ei jumalauta, on puhdistaa sinne. Mistä joku on pukukään meillä? Millä? Tai ja mistä? Mistä? Mitä helvetissä se... Mä olin sen pömpelin takana. Mitä se mukaan on? Yks alkutankki. Onks se oma tankki? Ei vissi. Tää on loppumassa. Siinä on joku infikin nyt. Tuu. No vittu! Aina kun mä spawnaan tänne, niin mä oon jotenkin ihan jumissa. Apua vittu! Oli vittu snaippereita. Snaippereita DM. Täynnä. Ai ai ai. 10 kiikaria siinä. Oli vittu, ei saatana. Aika heikot pisteet. Jep. Oli vaan kuoltua koko ajan. Onnes mä oon satanen. En oo satanen, niin mä oon velka. Niin. Säkin oon Iisakilla. Tele ei oo velkome. Mihin? Tänne servulle. Well done, 10 KD.